Tänään puheenaiheena pyörän ohjaustangon gripit. Minkä näköistä problematiikkaa niihin liittyy ja miten niitä ongelmia on sitten ratkottu erinäköisillä tuotteilla. Tässä on itsellä taas yksi ihan akuutti keissi käsillä. Saadaan mukaisesti. Niin, morjesta. Me ollaan tämän läskipyörän kanssa semmoinen ongelma ollut oikeastaan alusta lähtien, että kun ajaa pidempään, niin kämmenen ulkosyrjä kipeytyy. Sitä alkaa pakottaa. Ja tämä on niin kuin mulle ihan uusi ilmiö, ei ole koskaan ollut ennen. Yleisempiä ongelmiahan on yleensä niin kuin kaikennäköiset puutumiset, että joku pikkusormi ja puolet nimettömästä puutuu, se viittaa tiettyyn hermoon, tai sitten kaikki sormet. Yleensä se on siis niin kuin tämän kämmen pohjan liian suuri pistemäinen paine, että ne hermot painuu sitten tässä, kun ne menee ranteesta ylitte. Senkin olen kokenut, mutta nyt on tämä kämmenen ulkosyrjä homma ja se on vähän ollut mysteeri. Ja mä kysyin tätä asiaa SQLabin maahantuojalta Sportsourcelta. SQLab on siis tämmöinen firma, joka on perehtynyt niin kuin fysiologian kautta pyöräilytuotteisiin, satuloihin, kahvoihin, polkemiin ja niin edespäin. Ja heidän mukaansa tämä johtuu siitä, että tämä kahva on halkaisijaltaan liian pieni mun kämmenelle. Tämä voi hyvinkin pitää paikkaansa. Nimittäin mulla on tuossa maasturissa ollut nämä SQLabin 70X jo useamman vuoden, ja niissä tämmöistä ongelmaa ei ole ollut. Ja kun mä mittasin, niin tämä Hermansin kahva tässä läskissä, joka sinänsä on materiaaliltaan hyvä ja kaikkea, mutta tämä on äärimmäisen ohut. Ensinnäkin se tarkoittaa sitä, että se on aika kova, mutta tämän halkaisija on alle 28 milliä, joka johtaa siis alle 90 millin niin kuin ympärysmittaan, joka on siis pienempi kuin pieninkään SQLabin kahva. Silloin kun mä noin vastapyörän kahvat hommasin, niin mä perehdyin tähän SQLabin mitoitushommaan näköjään jo aika monta vuotta sitten. Mutta tämä idea on siis yksinkertaisuudessaan se, että on tämmöinen sapluuna, kun sä pistät siihen keskisormen tuohon merkkiviivalle, niin peukalohanka, minkä kohtaa se osuu, niin kertoo sitten sen sun mitoituksen. Ja mulla se on hyvinkin keskellä M-aluetta, medium koon kahvat siis, ja sellaiset mulla tuossa pyörässä nyt sitten on ollut. Nämähän on muotoilultaan varsin simppelit, eli pikkasen tässä on niin kuin kaarevuutta. Tässä on tämmöinen pehmeämpi osa tässä, mikä tulee tuohon ulkosyrjään, samoin täällä sormien takana, ja sitten muu osa on tämmöistä muuten vaan kitkaa tekevää materiaalia. Nämä on ollut sikäli hyvät, ei tartu niin kuin mitään hanskoihin tai käsiin, mutta kuitenkin tämä on niin kuin tahmea sellainen, että grippi pysyy. Eli mitä todennäköisemmin toi 70X olisi riittävä ratkaisu myös tähän sähköläskiin, tai sitten 711, joka on sitten vähän muotoillumpi kuin tuo. Ideana se, että koska kämmen kun se laitetaan tällainen näin, niin eihän täällä ole pyöreä tämä kuvio, niin siinä on vähän semmoista kantikkuutta siinä 711. Mutta tämä Sportsource lähetti mulle kokeiltavaksi tämmöiset vielä muotoilummat 710. Tuote saatu sportsource.fi, teksti kuuluu tähän kohtaan videoon. Eli näissä on nyt selvästi levennetty tätä kahvan päätä ja litistetty, eli pidemmät sormet ottaa täältä paksummasta kohtaa kahvaa. Ja täällä on myös tämmöinen hienoinen kantti täällä, jolloin se tulee tuohon nivelen kohtaan. Ja täällä sitten on ideana tosiaan se, että sitä hermopainetta pienennetään sillä, että on isompi pinta-ala, mihinkä se kämmen syrjä ottaa. Eli ideana juuri estää sitä puutumisefektiä, koska se paino jakautuu isommalle alueelle. Ja vaan tässä niin tämmöistä sivuttaistukea samalla. Tämähän ei myöskään ole niin tuon tankoputken suhteen symmetrinen. Nämähän ei ole siis tarkoitettukaan mihinkään hardcore-rymistelyyn maastossa eikä bikeparkkiajoon. Enemmän tämmöiseen niin retkeilytyyppiseen ajoon, mikä nyt on aika lähellä sitä, mitä mä tällä pyörällä ajelen. Pistetään nämä pyörän kiinni ja lähdetään kokeilemaan. Semmoista varsinaista mitoitusongelmaa näissä asioissa ei yleensä ole, koska tältä kohtaa ohjaustanko yleensä on saman paksuinen ja se on se vajaa 135 milliä se syvyys. Toki tässä tapauksessa nyt niin tämä on pikkasen pidempi täältä, koska täällä on tämä kaarros tehty tonne sivuun. Joo, eli tässä tapauksessa täytyy pikkasen siirtää näitä. Se on se 4 milliä syvempi, niin sen verran siirtyy sitten jarrukahvat ja vaihteen siirinkin.
Noin. Ja tässä tapauksessahan tämä kallistuskulma, että missä kohtaa tämä kahva on, niin sekin on aika tarkka. Mutta se me voidaan testata vasta, kun mennään satulaan. Vaihdetaan nyt tämä toinen kahva ensin. Ja nyt sitten vaan haetaan se oletettu kallistuskulma tälle kahvalle ja samalla tietysti noi jarrukahvat, kun jouduttiin aukaiseen, niin linjaa siten, että ranne ei siinäkään vaiheessa, kun jarrua painetaan, niin joudu mutkalle. Kiristetään ne siihen ja lähdetään kokeilemaan. Viritin tuossa noita kahvoja vähän vaakasuorempaa heti, kun kokeilin tuossa pihassa, niin nyt tuntuu kyllä jämäkkä on ote. Ehkä niin kuin kuvavin terme, näin niin kuin ensituntuma. Mennään tuosta kokeilemaan vähän erilaista paanaa. Yllättävän luonnikas tää on tossakin, vaikka niin polkemilla seisoo, ettei se siinäkään niin kuin pieleen mene. Kaiken kaikkiaan ei ole niin oudon tuntunut, minkä on näköinen, sanotaan näin. Joo, tosi hyvä tuntuma näin niin kuin ensi alkuun kyllä tästä hommasta. Toki sitten tietysti kun useamman tunnin ajan, niin varmaan se totuus valkenee. Nyt on sen verran kova pakka, että saa tää vajaa tunti riittää, mutta voi sanoa, että se tuntuma on just se, mitä se teoriakin sanoo, että kun pinta-ala on kasvatettu moninkertaiseksi, niin se pintapaine sitten on vaan murto-osa siitä, mitä se normaalisti on, ja siltä se tosiaan tuntuu. Eli kyllä tämä kannattaa tämä grippihommakin pitää mielessä, kun ajoasentoa hakee, ja jos on käsiongelmia, puutumisongelmia ja sun muita. Toki se on vain yksi asia sitä kokonaisuutta, niin kuin on puhuttu, että satulaat ja ohjaustangot ja kaikki vaikuttaa siihen kokonaisuuteen, mutta yhtenä osana sitä. Kiitos kun katsot tämän videon. Jos sulla on kokemuksia, hyviä tai huonoja gripeistä, niin kirjoittele tuohon videon kommentteihin. Nähdään taas. Moi moi! Semmoinen vinkki vielä tästä SQ-Lapin mitoituksesta, että jos sulla ei ole tätä paperiesitettä, niin tämä sama kaavio löytyy kyllä Sportsourcen sivuilta. Laitan linkin tuohon videon kuvaukseen, mistä sä voit sen printata ja mitata siitä, mutta varmistu printatessa se, että se tulee 1:1 mittakaavassa. Nimittäin jos sulla printerissä on joku fit to paper-asetus vaikka päällä, niin se saattaa skaalata sitä kuvaa ja silloinhan tämä kaavio tietenkään ei pidä paikkaansa.